Moi, olen Mia. Näytän sinulle, miten Erla auttaa oppimaan kieliä nopeasti ja luonnollisesti, yksinkertaisesti kuuntelemalla. Se toimii samalla tavalla kuin lapset oppivat. He kuuntelevat, imevät itsensä ja vasta sitten alkavat käyttää kieltä. Erla noudattaa tätä luonnollista tapaa. Yksinkertaista, mutta uskomattoman tehokasta. Asenna sovellus ja valitse äidinkielesi, jotta Erla voi näyttää käännökset ja selitykset sinulle parhaiten sopivalla tavalla. Sen jälkeen valitse tasosi. Kun kaikki on valmista, näet ensimmäisen tehtäväsi. Kuuntele kerran tai niin monta kertaa kuin tarvitset ja yritä ymmärtää. Jos tarvitset apua, voit paljastaa tekstin, tarkistaa käännöksen tai napauttaa kysymysmerkkiä saadaksesi täydellisen selityksen, kielioppi mukaan lukien. Kun olet valmis, napauta painiketta, joka vastaa sitä, miten vaikealta tehtävä tuntui. Näin Erla oppii ja valitsee sinulle juuri oikeat tehtävät. Helppoa, eikö? Käytä Erlaa vähän aikaa joka päivä, niin huomaat pian, kuinka nopeasti alat ymmärtää uutta kieltä. Etsi Erlaa Google Playsta tai App Storesta.